Haluatko ääneksi sanoa? Helposti horoi. No helposti. Eli sä oot sen eli. Se on ne, että puhuu muille. Se on vaan kävellyt. Joo, niin, standardi. On vaan silleen, moi, mun nimi on Elias. Vaan kätteet tai... Se on kunnos. Ei, sulle tehdään vitu väärin, sut haitmogataan vitu pahasti, mutta ei se mitään. Eli ukot. Te menette baariin oikein horoi. Siis, me viette kaiken huomioon. Kaikki muut on silleen, mitä vittu tää ukko on. Ja muut on silleen, kuka tää ukko on? Kuka tää ukko on? Siellä ainakin katsellaan. Ympärille on silleen, kuka vittu tää ukko on? Muut on silleen, onks tää ihan kunnos? Jos sä oot sellainen ukko, niin sun elämä on oikeesti laippi. Jos sä oot oppit ton veli-veljestä. Mä uskallan puhua joka ikiselle horrolle. Mä kävin jokaisessa pöydässä tappaa kaikki horret. Äijät. Nyt sanottu. Eli tekeminen halut. Ne on vittu vammaisia, ne repumäksää, tekee rahaa, panee horoi ja vaan tiedät silleen mokaa. Ei ne silleen tee mitään muuta. Miksi Eliaksen Hinge-profiilissa on pelkästään naisia, pelkästään horoi? Miksiköhän? Haluatko ääneksi sanoa? Helposti horoi. No helposti. Eli sä oot sen eli. Se on ne, että puhuu muille. Se on vaan kävellyt. Joo, niin, standardi. On vaan silleen, moi, mun nimi on Elias. Vaan kätteet tai... Se on kunnos. Ei, sulle tehdään vitu väärin, sut haitmogataan vitu pahasti, mutta ei se mitään. Eli ukot. Te menette baariin oikein horoi. Siis, me viette kaiken huomioon. Kaikki muut on silleen, mitä vittu tää ukko on. Ja muut on silleen, kuka tää ukko on? Kuka tää ukko on? Siellä ainakin katsellaan. Ympärille on silleen, kuka vittu tää ukko on? Muut on silleen, onks tää ihan kunnos? Jos sä oot sellainen ukko, niin sun elämä on oikeesti laippi. Jos sä oot oppit ton veli-veljestä. Mä uskallan puhua joka ikiselle horrolle. Mä kävin jokaisessa pöydässä tappaa kaikki horret. Äijät. Nyt sanottu. Eli tekeminen halut. Ne on vittu vammaisia, ne repumäksää, tekee rahaa, panee horoi ja vaan tiedät silleen mokaa. Ei ne silleen tee mitään muuta. Miksi Eliaksen Hinge-profiilissa on pelkästään naisia, pelkästään horoi? Miksiköhän?